O Matus, que unis hija de Inu Rancote, Inu Tales. Egu Matus, que un ema montotic, ewit hitotic, ayakatus gatakic, aimitigion. Egu nigoge, Education Ministry, ewan mawista ebte, ipesi tuskakic, ewtahoma aimitigion. Kikeptää vassa kekon niikihkä maa, että teen ohkeks noa maa tuokan puhkeekutta. Eukta hekon siitsi kannan, näin seitä kamkaa kekutta, en tohkeen mua kuke niikihkä maa, avassa kai avaatsik isko kai kantaa tät kai tahto poniit, eukteeks noa maa kuk, kesai mihtsi keetsik maa kamiina, eukteetta vastaa miina, iinio isiitsi keuna. Ketsinä peki kuin tauhti kautta paikoma aimehti keunuu kohti. Muitis koko päivä kuin puneetsi, jos kohkeekaan mitään tahtaa kai tahtu puneetsi. Ja kun tahoma kai muuttamaan aimehti keun. Ja kun ne kohti muitis koko päivä kuin puneetsi, ehkä tahtaa auja ja se muita. Ohtistaa uistaa uskavaa se seurta, että muiti huet. Oma kautta sehtämään aimihtsike on muamma nestou ja kuamma poko. Ehkäskin on maakea. Tää poivuja nohta aimihtsike on kaksi noh maahko. Maaka heutti, että vastaa keutta enju amun. Ja kuan amme peskis. Ja tuossa tämän kuutta en juuren kote, eikä minä peski se, että niinkin kun mä oon eppin muitsi huet. Eikä uutsikaan mä oon tuuta muu haa kokki, kun ohtse kiuettaa, että niinkin kun mä oon käsitys kauheak taasem sijaa, kiekä pymyksenä maa, että se kuistaa kanohtaimit sekeitä. Sampoko kai sihtsikää kuuta inyurän kuuttei. Nantou piekti pahikan iskumana piekki koikaa tuuttamaa. Jokta uutse papski tsikaa teunistojaksi. Sitä miukta aujak piäjä muu, mutta inyu muun. Jokta piä atsemot kiikoikaa piispaik. Jokta uu sampoko kehtee tumanaan. Kappi piiksi vuotsi kappi aatuttahki tämän suomakaas petsinaui epeä ispaik eukta uhtse. Kutta kauja kieko eukta entomit kappi aimitsikin peuvan amma kehtee ja kai taatsemot ja vamma pe maamskuutam. Oma kaitamaan taapskuuts haatsi muuna uitsi hittuun ja vamma epe aimittaa ja vamma. Injumassa näitä niin kohti johtunamme. En ole suunnamaa kiivaa, että sihtämää. Taps kutsumamassa näitä vaan puusiske, että sihtsikaa tekee tässä ohkeita muun. Umeutta kehtee ja injumaa se muun kaikki saatse, mutta jokta uutsee, kun kotta kauja keutta aimihtsikeu, jokta mistä kuusi muu. Peuvan ja kuanmassa ohkeita muun tässä. Kaikki saatsi mustaa, tsekee kun hanke avassat noot kaikki, ettei uistit nantau neuvi iskoo kaikam taata, kai tahto pone, tsekee kun ike kun taapassi näin keha, oke kun ammeisen stohta. Eiku ta kahki jo maa mau ajaa, oke ei suitsaa nihto tsekä vassakki, kun ike koma ok miina, ahpo miina, oke tei mua, että ajauk. Ja kun mä katsoin saattamaan inju rankuuteen kai siihen katsomaan, me katsoin maski, niin en ole epski tsehtaa. Sampo kuppia piisem nuu tsehtaan, en kai pihti vataa, kun muuten inju kauikitsik. Mä tsekä esipit, eikä paskousi pii, eikä Schifferville, eikä minä kiuet nohkuuteen, mä temakas. Eikun ihuhin niana naatse muuna ohtsikaan uu suunamaak inioisiin jo ohtsi Kanadaikimas nahakik. Miina kuttakin kohtsinga ohtneenan muikataat ohtsi Kanada. Niikaan ommas näikan stolen words ei siikaatik. Eiku amma kehtsikii kai heitästik oma inio piiksuun.
If Tau Tsuma Kutak Masna Ekan Wapushis gift, Ewamma Kata Sita Mixo Keita Moon. If Tau Tse Nika's Adventure, Ewamma Aya Mamo Wichitun, the Sitigateo. If Tau Tse, My Name is Thunder, Kayas Inu Iwen Deita Moon. If Tau Tse, The Legend of Kargeju, Eukta mamo uitsitu in ewa sohke ihta muuna samina. Eku ni huuhi nianan keski kemuna kaapa tsehtaa. Eku se kiihtaa muuma pimpaiki hajahka iskiihtaa mehku etsi kemua siituskaa kauja huumakin kapimpittama. Asam neukta ngano suuneenaan keski kemuna katsihkista mehkmiina kike inio siitsi kemuna. Sapoko, mitä ne suhkaheeseesi tuskamaa hohe inju masnahi keuna. Nien teihten hohe hatuskeuna poko inju te kautta pe poe vamkamaa mitä ne ihtame. Eku seisimaa mitä ne ihtame kuute inuuna ja kuutse kamlaa mitä ne ihme poko auiak. Itta kiivoi kaita kamlaa. Ja mä oon montohka poko auiak eukte huitsi taasot. Egoan amma peakkiigoi. Ego ekutake teake hajaatsike piiksuetsik, nista mekutta ego uhtsanihe tästöona kai mitsike uhtse Education Ministry muekutta ego amma ehkasteegi hegona kaake kaatsemota isiinu. Nista opuko ai mitsikeuna. Ego se niinanki piitos septeenaan anihe, että snaikeuna. Ja kiittää vastaa kiittää se muun. Otsita opokoka kiittää saamaa kiinni uusi itse keona. Kiivoikaa tuuttamaa huuta katus saattamaa. No teepä pilmaana kaa. Mä otsita sehtä mehkuma. Kattipa ehto ota mehkum kiivoikaa miuppa ikä. Ui siis aiskaa. Teepä ehto oteen ekoan anna. Omaka kiittää kamu kiittää. Askau kiimitset näin jo askau minä muuja. Ego ja kuuma peäkäski uuteen pitämään. Mä kantoon kiihtoon tap. Kantos kaanaan sun jau. Niin tehtiin muun asemaa kika vapahteen oma kikoikaisin uutsihtaa. Aiman kikatte pahikeu tuuttamikin kuin muuma. Aga kiihtoon kaui. Kastaan antaa samuutse. Entäne miupaik. Kinois oma kikapin paik. Mueski voi vapahtkaa tekee. Tauhtse. Maka ahti poko kahkam asse nyt otse kouke kaisse vahvitsaan nyt otse kaisse pea kokamik. Eko ni huuhiki voi kapimta sihkahki katos keona. Ma eko miina piikis huon. Eko anma kika ahka meimutsi kakwe passi kuunahki. Eko miina ei mihtsi keon. Ne teks no maa tuu kamko. Eko tauhtse. Anma kohtsai mitsi keetsi uukaa vassa kekoa miina on ikkomoa niin ekuta. Oma niin teitten, mitä ne uutte niikaan ehkua jo opu niin ikkomoa. Kannakaa tuuttahkik ekoa tahtau ekutahka tuuttahkik tahtu kissaka. Niin teitten muisemaa kaki vapahtsikaa teik sapuun piekas kippu omaa kippenpaik. Miupain an muu saamuhtse. Niinan kaisipin paihtaa, jotta kohtsipain kaatte miu paikkiikoi. Kesken on omaa keuan niuhti, puhuitehan me ihtako. Muinen sitoo pitsaiksi no maatuu kamko. Puhuiteka huhtinen, kesken on omaa tuun maatska emaatsioni. Kiiki jook, eko miina kiitsi aagan jook, eko miina vaattanut huitemme keukte kahuhtneen miineen vamma. Eikö siis yksin on magia, ettei huumakaa innoa kauhtuhteet. Ei tehtämään, että hamma tapuivun. Matska uutta hengetoon oma Quebec. Mä sitten sitä, miksi no mä asun. Tapskoutse tappokoi pimpaiksi no mä tuu ramko ja vamma. Mä kapiitos seisemään tuonne ihtämihkeen vanma. Taps kutsuukin enju, eikä miina enju ei sinju. Mä etsikön kietoon piitos, kiskunohmaa tuun seisemään tuonne ihtämään. Kuvitee,
What resources will you need to improve your program? Pa segunda marca.